Sivistystieteen tohtori ja tutkija Helsingin yliopistolla. Hän on käsitellyt monipuolisesti rasismiin ja rasismin vastaisuuteen liittyviä teemoja tutkimustyössään. Seuraava puheenvuoro tarkastelee yhteiskunnan normeja ja niiden purkamista rasismin näkökulmasta. Toivotetaan tervetulleeksi Minna Seikkula. Mä sanon kaikkein tärkeimmän asian nyt heti ensin. Rasismi ei ole luonnollinen tai pysyvä rakenne, vaan ihmiset tuottaa ja ylläpitää sitä omalla toiminnallaan. Tämän ajatuksen on esittänyt muun muassa yksi rasismin tutkimuksen uranuurtajista, Philomena Essed. Hän käyttää sellaista arjen rasismin käsitettä. Hän kuvaa sellaista prosessia, missä rasistiset käsitykset rakentuu osaksi arkipäivää. Esimerkiksi ihonväri tai puhuttu kieli tai vaikka uskonnollisesta vakaumuksesta kertova vaatetus tulkitaan yhä uudelleen merkeiksi henkilön muista olemuksellisista ominaisuuksista tai näiden ominaisuuksien perusteella tietyn kuvitteellisen ryhmän edustajina. Tällainen merkityksenanto siirtyy työkavereiden, pomojen, asiakkaiden, asiakaspalvelijoiden, virkamiesten ja mediatyöläisten toiminnassa myös yhteiskunnan käytäntöihin. Ja tässä ei ole kyse kenenkään henkilökohtaisesta huonosta asenteesta, oppimattomuudesta tai siitä, että joku olisi erityisen paha tai ilkeä, vaan sellaisesta historian saatossa inhimilliseen toimintaan, eli ihmisten käyttäytymiseen kerrostuneesta valtajärjestelmästä. Se on satojen vuosien saatossa asetelma, jossa niillä ihmisillä, jotka tunnistetaan valkoisiksi eurooppalaisiksi, on enemmän oikeuksia tai valtaa, etuoikeutettu pääsy monenlaisiin resursseihin. Niin tämä ajatus on kerrostunut eurooppalaiseen kulttuuriin ja yhteiskuntien toimintaan. Ja se, miten tätä tapahtuu, sitä on käsitelty paljon jälkikoloniaalisessa ja dekoloniaalisessa tutkimuksessa. Mutta just tällä tavalla rasismi on merkityksellinen yhteiskuntaa muotoileva ilmiö myös Suomessa. Ja tässä puheenvuorossa mä käsittelen rasismia nimenomaan täällä Euroopan koillisessa kolkassa. Samaan aikaan, kun rasismi on valtarakenne, on tärkeää huomata, miten yhteiskunnallinen valta toimii. Ihmiset ylläpitää valtarakenteita omalla toiminnallaan ja siten yhteiskunnallista valtaa ei vaan voi erottaa inhimillisestä toiminnasta. Ja tämän valtarakenteen ymmärtämisessä normit ja normatiivisuus on hyödyllisiä käsitteitä. Eli normit on sellaisia ihmisen toiminnassa tuotettuja sääntöjä, odotuksia ja toistuvaa toimintaa, minkä kautta luodaan mielikuvia siitä, että mikä on tavallista. Yksi asia on oikeusnormit, eli vaikkapa lait. Ne on tavallaan vähän eri asia. On ihan mahdollista, että myös meidän lainsäädäntöön ja varsinkin lakien soveltamiseen sisältyy rasismia ja rodullistamista. Mutta se, miten mä puhun nyt tässä normeista, niin on hieman eri asia. Kyse ei ole pakosta, mutta silti eräänlaisesta pakottavasta rakenteesta. Meillä ei esimerkiksi ole olemassa sellaista sääntöä, että ei voi olla ruskea oululainen tai helsinkiläinen tai paikallinen ihminen siinä kunnassa, missä kukin teistä asuu. Mutta kuitenkin jos aamulla bussijonossa tai bensa-asemalla, lapsen päiväkodissa, työpalaverissa, hammaslääkärissä kohtaa toistuvasti kommentteja siitä, että mistä sä oot kotoisin tai että puhutpa sä hyvää suomea, tai jos ruokakaupassa tai torirannassa tai rautatien torilla kohtaa toistuvasti vihamielisiä katseita, mikroaggressioita, eli semmoisia pieniä vastahankaisuuden eleitä, niin koko tämä kokonaisuus, jokainen näistä kohtaamisista muotoilee osaltaan meidän sellaista yhteistä jaettua odotusta ja normistoa siitä, että keitä on paikalliset ihmiset Oulussa, Helsingissä, Mikkelissä, missä nyt ollaankaan. Ja kyse on sellaisista esteistä, joihin mun kaltainen
valkoinen ihminen, jolla on suomenkielinen nimi, ei koskaan törmää. Eli etuoikeus onkin yhdellä tavalla, tai yksi määritelmä etuoikeudelle voisi olla se, että omakohtaisen kokemuksen kautta ei edes huomaa niitä esteitä, joita rakenteellinen rasismi tuottaa. Joku saattaa nyt ajatella, että onko nämä tilanteet jossain kioskilla tai bussipysäkillä niin kovin tärkeitä. Ja mä haluaisin haastaa tämmöisen ajatuksen yhtäältä kysymällä, että minkälaista on semmoinen arki, missä sun lähiympäristö jatkuvasti, toistuvasti signaloi, että et kuulu tänne. On helppo hahmottaa, että esimerkiksi lasten ja nuorten kohdalla tämä voi olla tosi vahingollista. Lisäksi normatiiviset odotukset siirtyy toimintaan. Kuka palkataan? Ketä äänestetään? Mahdollisesti myös siihen, miten terveydenhuollon asiakkaana ja muissa viranomaiskohtaamisissa kohdellaan. Ollaanko me totuttu siihen, että tietyn näköiset tai tietyn nimiset ihmiset on meidän työpaikalla ainoastaan siivoojia? Kuka kuuluu suomi toisena kielenä opetukseen? Kenestä tulee lähihoitaja ja kenestä tulee lääkäri? Tämän tyyppisiin kysymyksiin just ne normatiiviset odotukset vastaa. Meillä on myös tutkimusnäyttöä siitä, että ne ihmiset, jotka luokitellaan maahanmuuttajiksi, tämähän ei tietenkään koske kaikkia Suomeen muuttaneita ihmisiä yleensä, vaan liittyy kiinteästi niihin rodullistamiseen, josta Shadia Rask omassa luennossaan puhuu. Niin se, että ne ihmiset, jotka luokitellaan maahanmuuttajiksi tai joiden kuvitellaan muuttaneen tänne, niin nähdään toistuvasti usein sellaisen normatiivisen odotuksen läpi, missä suomalaisessa yhteiskunnassa ei ole vikoja ja mahdolliset ongelmat liittyy aina maahanmuuttaneiden tai oletetusti maahanmuuttaneiden oletettuihin ominaisuuksiin. Normatiivinen odotus on, että tällaisilla henkilöillä on loputtomasti opittavaa, mutta ei mitään opetettavaa yhteiskunnalle. Ja te varmaan huomaatte kaikki, että minkälainen valtarakenne tässä rakentuu ja kertautuu. Tällaisissa määrittelyissä, oli ne sitten ajatuksia, käytännön toimintaa tai muuta, niin tuotetaan sellainen idea siitä, että kuka on erilainen, kuka ei kuulu joukkoon, mutta samaan aikaan yhtä paljon tuotetaan semmoinen ajatus, että mikä se joukko on. Minkälainen jalkapallojoukkue, työporukka, kaupunginosa, taidekollektiivi, kyläyhdistys tai puolueosasto me ollaan. Ja normit määrittelee paitsi rasismia ja rodullistamista, myös monia muita ihmisenä olemisen ulottuvuuksia. Kaikissa normeissa ei siis ole kysymys rodullistamisesta, mutta kaikilla normeilla on konkreettisia seurauksia ja ne vaikuttaa elävään elämään. Esimerkiksi sukupuoleen liittyy paljon normatiivisia odotuksia. Normit muotoilee sukupuolta, vaikka sitä, että mitä sukupuolia me ylipäätään ajatellaan, että on olemassa. Sitten on niin, että usein erilaiset normit vaikuttaa päällekkäisesti. Esimerkiksi naisten ja miesten kohtaama rodullistaminen ja rasismi on toisinaan laadultaan erilaista. Tästä on esimerkki se, miten Darja Krivonos, joka on tutkinut työvoimaviranomaisten käytäntöjä, on huomannut, että venäjänkielisten nuorten naisten kohdalla nämä työvoimaviranomaiset oletti, että kyse on sellaisista kilteistä tytöistä, joita kiinnostaa yksinomaan tai pääasiassa hoiva-ala, kun taas venäjänkieliset nuoret miehet nähtiin laiskoina ja tottelemattomina henkilöinä, jotka kaipaa kurinpitoa. On myös niin, että samaan aikaan voi kohdata sukupuoleen liittyvää syrjintää ja rasismia, mutta usein nämä jollain tapaa sekoittuu toisiinsa, niin kuin tuossa edellisessä esimerkissä. Näistä syrjinnän risteymistä käytetään monelle varmasti tuttua termiä intersektionaalisuus. Tämä intersektionaalisuuden tai risteävien erojen näkökulman kautta hahmottuu myös se, miten erilaiset vähemmistöasemat voi olla olemassa samanaikaisesti. Esimerkiksi seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluu myös ei-valkoiseksi rodullistettuja ihmisiä ja sen vähemmistön sisällä jotkut saattaa kohdata rasismia.
Rasismissa on siis monesti kysymys syrjinnästä ja ulossulkemisesta, mutta mä ehdottaisin, että rasismi on hyödyllistä käsittää myös yhdestä toisesta näkökulmasta. Nimittäin on olemassa tämmöinen käsitteellinen erottelu kuin rasismi ulossulkemisena ja rasismi riistona. Rasismi ulossulkemisena tarkoittaa kaikenlaisia käytäntöjä pienistä arjen teoista semmoisiin hyvin äärimmäisiin rasismin muotoihin, joissa erotellaan joku tietty ryhmä tai ryhmät ulkopuolisiksi. Esimerkiksi meillä on vahvaa tutkimusnäyttöä siitä, että ei-suomenkielisen nimen perusteella ei tule kutsua työhaastatteluun. Rasismi riistona viittaa puhetapoihin ja käytäntöihin, jotka tuottaa hyväksikäytettävissä olevan rodullistetun työvoiman, jonka työn hintaa ja työoikeuksia poljetaan keskimääräistä enemmän. Lähihoitajien, sairaanhoitajien ja koulunkäyntiavustajien työstä on esimerkkejä siitä, miten ei-valkoiseksi rodullistetut päätyy tekemään työyhteisössä ne ikävimmät ja likaisimmat työt tai että heidän asiantuntemukseen ei luoteta. Tämän lisäksi ehkä olettekin huomanneet, miten nyt keväällä 2022 on jälleen ollut uutisissa, miten siirtolaistaustaisiin työntekijöihin on kohdistunut kiskontaa ja viime vuosina työriistosta on uutisoitu useasti. Mä väitän, että jos me todella halutaan ymmärtää, että mitä on rasismi Suomessa, niin on tärkeää katsoa sitä, mikä kaikki tässä yhteiskunnassa mahdollistaa tällaiset tapahtumat, eli työriiston esimerkiksi. Kyse on yhtäältä lainsäädäntöön kytkeytyvistä käytännöistä. Meillä on selvää työn tutkimusnäyttöä siitä, miten tietynlaiset oleskelulupakäytännöt altistaa työhyväksikäytölle. Mutta tässäkin yhteydessä olisi mun mielestä hyvä tarkastella myös normeja ja normatiivisuutta. Minkälaisia oletuksia ja totunnaisia käsityksiä liittyy siihen, kuka tekee likaiset ja pienipalkkaiset työt, kuka on köyhä. Eli rasismi on kirjava joukko sanoja, tekoja ja käytäntöjä. Yhteinen nimittäjä niille on valkoisuuden jäsentämä hierarkia tai valkoisuusnormi, josta tässä luentosarjassa on ihan oma luentonsa. Valkoisuus merkitsee valtaa ja etuoikeutta, mutta se ei ole yksiulotteinen valtarakenne. Valkoisuuden vivahteet ja sen sisäiset erottelut vaikuttaa osaltaan siihen, miten erilaiset valkoista etuoikeutta vahvistavat käytännöt tunnistetaan milloinkin rasismiksi. Eli toisin sanoen normit muotoilee meidän kykyä myös tunnistaa rasismia monin tavoin. Rasismi on esimerkiksi esitetty työväenluokan tai köyhien ja kouluttamattomien ominaisuutena, ja hyvin toimeentulevien yhteiskunnallista valtaa käyttävien rasistiseen toimintaan puututaan vähemmän todennäköisesti. Suomalaisessa keskustelussa luokkajakoon kietoutuu mahdollisesti myös erottelut maaseudun ja kaupungin välillä. Ja kun rasismi nimetään humalaisten, tyhmien, köyhien, oppimattomien, vanhanaikaisten tai maalaisten ongelmaksi, on kyse siitä, että valkoisuusnormin sisällä toimii erilaisia muita normatiivisuuksia, eli yhdenlaista intersektionaalisuutta tämäkin. Tai haluan kuitenkin sanoa, että kun pohtii näitä, niin on hyvä ottaa huomioon sellainen toisinaan julkisessa keskustelussa esiintyvä käsitteellinen väärinymmärrys, jonka mä haluaisin nyt tässä korjata. Jotkut puhuu käänteisestä rasismista. Käänteisrasismi ei ole tutkimuksen käsite. Se nostetaan esiin silloin, kun halutaan vakuuttaa, että oikeastaan yhteiskunnallisissa olosuhteissa ei ole mitään vikaa. Väittämällä, että rasismi kohdistuu myös valkoiseen valtaväestöön, neutralisoidaan puhe valtasuhteista. Käänteisestä rasismista puhuminen antaa ymmärtää, että me oltaisiin jotenkin kaikki samalla viivalla yhtä alttiita rasismin kokemiselle. Tämä ei ole totta. Rasismin rakenteita vahvistavia ideoita voi olla ihan kaikilla, mutta samaan aikaan rasismissa on kyse semmoisesta tietystä historiallisesta valtarakenteesta, jossa valkoisuusnormiin parhaiten sopiville ihmisille varataan eniten valtaa ja etuoikeuksia. Eli käänteisestä rasismista puhuminen on yhtä mielekästä, kun esittäisi vaikkapa, että homofobia osuu myös heteroihin tai vammattomia syrjitään vammaisuuden perusteella.
Koska normeissa ja normatiivisuudessa on kyse siitä, että meidän odotukset, sanomiset ja toiminta tuottaa sitä, mikä on meille niin kuin totuttua ja tavallista ja miten asiat on aina ollut, niin niihin normeihin sisältyvää rasismia tai se, miten normit vahvistaa rasismia, voi olla joskus vaikea huomata. Usein rasismin käsittely ensimmäiseksi ohjeeksi annetaankin, että on tärkeää tunnistaa omat normatiiviset odotukset, vaikkapa siitä, että kuka on sun mielestä uskottava asiantuntija tai luotettava naapuri. Näiden normien pohtiminen on munkin mielestä tosi tärkeää, mutta yhtä lailla on tärkeää alkaa huomata sitä, miten mediassa tai sosiaalisessa mediassa vahvistetaan tällaisia käsityksiä. Ja tällaisten pohdintojen ei myöskään pitäisi jäädä oman pään sisälle, vaan on tärkeää miettiä, miten ne vaikuttaa niissä ryhmissä, missä me kukin toimitaan arjessa. Miten niiden ryhmien ja yhteisöjen toimintaa voi mahdollisesti muuttaa. Mä palaan siihen, mitä mä sanoin ihan ekaksi. Eli rasismi ei ole luonnollinen tai pysyvä rakenne, vaan ihmiset tuottaa ja ylläpitää sitä omalla toiminnallaan. Tämä tarkoittaa sitä, että rakenteita voidaan myös muuttaa ihmisten toimintaa systemaattisesti ja pitkäjänteisesti muuttamalla. Eriarvoistavat institutionaaliset käytännöt ja rakenteellinen rasismi, mistä puhutaan, ei ole jotain arkipäivän ulottumattomissa olevaa ja näkymätöntä, vaan jotain, mihin erilaiset toimijat eri instituutioissa pystyy vaikuttamaan niitä havaitessaan tai niistä kuullessaan. Tämä rasismiin puuttuminen saattaa tosin edellyttää totunnaisista ajatus- ja toimintamalleista poikkeamista ja sitä, että asiat tehdään toisin kuin koskaan aikaisemmin. Kiitos.